Oli todella lämpimät loppukevään tai alkukesän päivät. Lumi oli sulanut ja jää oli lähtenyt minun kotijärvestä Kurtakosta. Olin pikkusta vaille 11 vuoden ikäinen, kun kotona alettiin puhumaan sillai aika lailla varovasti, että Kerässiepissä on pikku työrä kaunu. Siitä ei puhuttu sillä oikeastaan ääneen, mutta jo vain mies sen kuitenkin ymmärsi ja sain tietää sen lehtiäkin lukemalla. Että 5-vuotias työrä kaunu, Hulliainen niin kuin Metsän Sanoma, oli kaunut siitä vain kartanolta äitin ollessa vielä aamutoimissa. Lapsi oli kaunu niin, että ei se kuullut äitin huutoja eikä äitin ääntä eikä palannut mitenkään takaisinpäin. Miksikä hän oli lähtenyt ja mihin hän oli mennyt? Tämä kosketti minua oikein erikoisesti. Ja tuli semmoinen vaivalloinen, raskas olo. Sanottaisiko te rauhaton elämä. Vaivaa korosti sekin, että se oli tapahtunut tässä juuri lähellä naapurikylässä, naapuripitäjässä. En ymmärtänyt sitä, että joku voisi kaota kotona. Sen ymmärsin, että joku voisi lähteä mummolhaan yöksi tai vaikka 2, muistamatta sitä sanoa kotona. Olikohan Anja kuitenkin lähtenyt mettään, kaota mettään. Mettä oli mulle silloin erittäin arka, pelottava paikka. Sillä minun kotona oli kotoja ympäröi hyvin suuret karkeat, eli peltoaukeat. Mutta siellä peltoaukeiden keskellä oli kuitenkin pieni, hyvin pieni mettäpalsta, mettätupsu oikeastaan. Näin jälkeenpäin ajatellen, niin se saattoi olla ehkä aarin kokoinen. Se oli niin pieni, että siihen oli käytännössä täysin mahdottomuus kenenkään eksyä. Mutta mulle oli tullut 2 vuotta aiemmin kauhea uteliaisuus, että miksi tuo tupsu on tuohon jätetty, mitä siellä on. Siellä häätyy olla jotakin semmoista salasta ja niin mulla nousi kauhea uteliaisuus. Minä lähdin katsomaan. Menin sinne ja kuikuilin siinä ja kattelin ympärillä ja mitään sieltä erikoista ei näkynyt. Mutta 1-2 minä huomasin, että minä en itse näe kuin taivasta, maata, puita ja pitkää heinikkoa. Mitään muuta ei näkynyt. Ei näkynyt kotia, ei karkeita. Olin siis eksynyt. Olin eksynyt todella pahoin. Säikähin, kauhistuin, itkin ja lähdin juokseen poispäin. Ja muutamalla juoksuaskelheella itkien tulin pellon reunaan. Pyyhin kyynelheitä ja olin ylpeä itsestä. Minä olin löytänyt itteni suuresta, pahasta, synkästä mettästä ihmisten ilmoille. Koti näkyy siellä vähän matkan päässä. Ja nyt lapsi, puolet minun iästä. Naapurin tyttären ikäinen oli eksynyt mettään. Oikeahan suureen mettään. Hänellä täytyy olla hätä, pelko ja itku. Mulle tuli tunne, että hänet pitää lähteä hakemaan pois, hakemaan kotiin. Muistan kuinka siinä kotiseudulla aamutuihmaan miehiä lähti ja naisiakin varmaan autoilla hakemaan. Jopa kuorma-auton lavalle lastattiin ja tulivat tämän. Eihän se ole kuin 100 kilometriä meiltä matkaa tänne. Eihän se ole mukaan mikään meille näin pohjoisessa. Se ole kuin vähän siltti naapurikylästä. Ja minäkin halusin matkaa. Olin aivan varma, että jos mie pääsen sinne, niin Anja löytyy.
En päässyt. Anjan katoaminen oli mulle siis hyvin raskas, suunnattoman raskas tunne. Mulla oli tunne, että miekin elän siellä Anjan seurassa, Anjan matkassa, tuolla isossa mettässä. Oli kaunis aurinkoinen päivä, seisoin kotiini porthailla siinä ja kattelin naapuriin päin ja kuuntelin, kun sieltä mettänlaajasta alkoi kuulua kauhea hurina ja jytinä. Ja näin, kuinka helikopteri lensi etelästä päin pohjoiseen. Seisoin porthailla ja kattoin sitä, sehän oli outo kapine olemassakin. Ja kattoin ja näin, että nyt se menee sinne päin, missä olin ajatellut Anjan suunnan olevan. Ja se toi mulle semmoisen mukavan tunteen, että lentokone tai helikopteri lentää taivaalla korkealla. Ja sieltä näkyy kaikki. Sieltä näkyy, kukaan voi olla ylhäältä päin suojassa tai piilossa. Ja nyt Anja löytyy. Anja varmasti löytyy, mä olin ihan siitä varma. Meni ilta ja tuli aamu ja minua jännitti kovasti, että iltapäivällä tulee lehti. Niin siinä on varmasti sanottu, että nyt Anja on löytynyt. Lehti tuli. Mutta ei siinä ollutkaan uutista Anjan löytymisestä. Tuosta pettymyksestä mulle seurasi tosi katkera itku. Minun suunnaton halu oli ollut lähteä hakemaan ja löytämään ja uskoin tähän helikopteriin, mutta ei sekään saanut yhtään apua mulle. Kinusin ja itkin äitiä ja isää, että miekin halvaa lähteä sinne ja ne varmaan vähän hermostu mulle, että se haluaa. Ja niin yhtenä koulupäiväiltana tuli kylämme opettaja käymään meillä. Hän kertoi, että Esko, sulla on tehtävä Anjan etsimisessä. Se oli suuri uutinen mulle. Se oli todella suuri uutinen. Mulla oli nyt tehtävä. Opettaja jatkoi, sinun pitää rukkoilla, että Jumala johattaa Anjan kotiaan. Tai että etsijät löytävät Anjan. Kun Jumala kuulee minun rukouksen, niin hän ottaa sen sitten hoitoon. Aivan totta. Jumalahan on korkealla taivaassa ja sieltä hän näkee Anjan ja johattaa kotiin. Se oli mulle tosi suuri ja tärkeä kehotus ja tehtävä. Se oli varmasti suurempi lahja kuin joulupukin tulo jouluaattona. Nyt mullakin oli tehtävä Anjan löytämiseksi. Se rauhoitti minua ja tein mielestäni hyvin ahkerasti sitä hommaa. Päiviä meni ja kului. En tiedä kuinka monta niitä oli, mutta aika tuntui pitkältä. Se minun täytyy muistaa, että mulla ei koskaan käynyt mielessä semmoinen, enkä pelännyt semmoista asiaa, että Anjalle olisi tapahtunut siellä jotakin pahaa. Ettei ketut tai karhu tai koirat tai lankeaminen olisi aiheuttanut Anjalle jotakin vahinkoa. Ettei Anjalle tapahtunut mitään pahaa. Ainoa pelko, mikä mulla oli se, että jos Anja ei osaakaan kotiin. Sitten tuli viesti. Anja on löytynyt. Mutta Anja oli löytynyt kuolleena. Se oli raskas uutinen. Ja ihan oikeasti siinä saattoi rakkoilla taivaan Isä ja minun välit aika pahastikin. Mutta uskon, että mä olen saanut senkin anteeksi. Anjan urhea matka yksin mettässä on ollut varmasti raskas. Tuo aika nousee useasti mieleen, etenkin silloin kun me kuulen lapsen itkua. Ei semmoista kaupassa karkkihyllyn päässä itkettyä kinuaavaa itkua,
vaan semmoista, joka tulee täältä sisältä, sydämestä, kivulta tai tuskalta tai tämmöinen. Se käy kipeää. Se käypii sillä lailla, aivan kun se itku olisi ja tuska minussa itsessä. Anja-tytön viimeiset elinpäivät oli varmasti täynnä ikävää, täynnä tuskaa. Ja sitä oli varmaan kans Anjan läheisten pelkoa, ikävyyttä, epävarmuutta, oottamista, pitkää oottamista. Kun nyt luin viimeistä Vapepa-infolehteä, päättyi se artikkeli Anjan katoamisesta ja etsinnästä sanoin, sinä päivänä maa oli valkoinen lumesta. Muistama sen, että ilmanala oli ollut kesäisen lämmin. Lämmin, maa oli ollut sulana, mutta tuona päivänä, sinä päivänä maa oli luminen. Ja mikä oli tämä päivä? Tämä päivä oli Anjan siunaus ja hautaan laskemisen päivä. Silloin maa oli valkoinen ja siitä nousee ajatus mulle erittäin herkästä ja puhuttelevasta lastenlaulusta, viimeinen säkeistä. Maan korvessa kulkevi lapsosen tie, vaan ihana enkeli kotiin vie. Oi laps, et hän milloinkaan ottaa sä pois, sun kättäsi enkelin kädestä pois. Siis Anjan siunauspäivänä maa oli uuden valkoisen lumeen peittämä. Ja minä haluan tällä ymmärtää sen, että hän, joka veet ja ilmat säätää, ilmoitti tällä erikoisella tavalla, että Anja oli ollut enkelitten suojeluksessa. Ja nyt Anjan viimeinen maallinen matka kulki taivaan isän tykö, puhtaan valkoista viattomuuden ja kiitoksen tietä hänen omana. Tuolloin ei ollut tietoa eikä ymmärrystä sen suuren surun keskellä Anjan sankaruudesta. Anjan lyhyt elämä ja kokemus jätti meille viestiksi lapsen suuren neuvokkuuden ja urheuden, rohkeuden sanoman. Mulle Anjan tapaus jätti sen, että tämä laulu, maan korvessa kulkevi lapsosen tie, on mulle hyvin vaikea laulaa. Mulle Anja on pelastusalan suuri sankari. Sankari, jonka sankaruus tuli vasta esille hänen hauvalla. Anjan onnettomuus kotiväen uhriksi, voisi sanoa, on perustana pelastustoiminta vapaaehtoiselle pelastuspalvelu Vapepalle. Vapepa on saanut suurta mainetta juuri etsinnöissä ja on etsintöihin erikoistunut. 80-luvun puolessa välissä erään onnettomuuden jälkeen, jossa olin matkassa auttamassa, minut pyydettiin toimintaan, joka osoittautui myöhemmin Vapepan eli vapaaehtoisen pelastuspalvelun toiminnaksi. Ja siinä olen saanut olla ja tunnen, että saan osallistua nyt ihan oikeasti siihen etsintään, jota poikasena vajaa 10-vuotiaana kovasti himoitti. Kiitoksia.